Viides luku, jos Neuvostoliitto on Gog. Profetiat ovat yksi suuri kulmakivi Raamatun todenpitävyydessä, mutta niillä ei ole muuta suurempaa merkitystä kuin olla aikatauluina ja kilometripylväinä. Profetian tehtävänä on ilmoittaa, että minä, Herra, olen kaikkivaltias ja vain minä tiedän tulevat. Tätä piirrettä ei ole missään muissa uskonnoissa. Siltä näyttää, että Raamatun suuret profetiat, pitkän linjan ja lopun ajan profetiat ovat lähteneet käyntiin. Yhtenä suurena tekijänä ja ajanmerkkinä on Raamatussa mainittu Gog. Mahtava suurvalta, joka tahtoo vielä mahtavammaksi tulla. Minun nähdäkseni sen tuntomerkit sopivat niin maantieteellisesti kuin muutenkin yhteen ainoaan nykyiseen valtioon, eikä se ole pelkästään minun mielipiteeni. Olen kysellyt ihmisiltä, jotka ovat näitä asioita tutkineet, ja näistä asioista tietävät, että minulle on sanottu, että on hyvin vaikea osoittaa ja näyttää toteen, ettei Neuvostoliitto olisi Gog. Ja jos Neuvostoliitto on Gog, silloin tämä poikani profetia saa uutta sisältöä, ja silloin kaikki tarkoittaa sitä, ettei Pohjolan miehitystä ja tuhoa enää estä mikään. Silloin meidän pitää tarkastella tätä profeetiaa vallan uudesta näkökulmasta. Mutta näin kirjoittaa Googista profeetta Hesekiel luvuissa 38 ja 39. Minulle tuli tämä Herran sana. Ihmislapsi, käännä kasvosi kohti Googia Maakokin maassa, Roosin, Mesekin ja Tuupalin ruhtinasta, ja ennusta häntä vastaan ja sano, näin sanoo Herra, Herra, katso, minä käyn sinun kimppuusi Gog, sinä Roosin, Mesekin ja Tuupalin ruhtinas. Minä kuljetan sinua, panen koukut sinun leukoihisi ja nostatan sotaan sinut ja kaiken sinun sotaväkesi, hevoset ja ratsumiehet. Kaikki pulskasti puettuja, suuren joukon, suurine ja pienine kilpineen, miekan kantajia kaikki. Persia, Etiopia ja puut ovat heidän kanssansa. Kilvet ja kypärät on heillä kaikilla. Koomer ja kaikki sen sotalaumat, Tookarman heimo pohjan periltä ja kaikki sen sotalaumat. Lukuisat kansat ovat sinun kanssasi. Olen valmis, varustaudu sinä ja kaikki joukkosi, jotka ovat kokoontuneet sinun luoksesi. Ja ole sinä varalla heitä varten. Pitkien aikojen perästä sinä saat määräyksen. Vuotten lopulla sinun on karattava maahan, joka on tointunut miekan jäljiltä. Koottu monien kansain seasta, mentävä Israelin vuorille, jotka kauan aikaa ovat olleet autiomaana. Se on tuotu pois kansojen seasta, ja he asuvat turvallisina kaikki tyynni. Sinä hyökkäät kuin rajuilma, tulet kuin pilvi peittääksesi maan, sinä ja kaikki sotalaumasi ja lukuisat kansat, jotka ovat sinun kanssasi. Näin sanoo Herra, Herra. Mutta sinä päivänä tulee mieleesi jotakin, ja sinä mietit pahan juonen ja sanot, minä hyökkään suojattomaan maahan, karkan rauhallisten ihmisten kimppuun, jotka asuvat turvallisina. Asuvat muuria vailla, kaikki tyyni, ja joilla ei ole salpoja, ei ovia. Sinä aiot saalista saada, ryöstettävää ryöstää, ojentaa kätesi raunioita kohti, joka on saatu asutuksi, ja kansaa kohti, joka on koottu pakanakansain seasta, joka on hankkinut karjaa ja omaisuutta ja asuu maan navassa. Saban ja Dedan ja Tarsin kauppiat ja kaikki heidän nuoret jalopeuransa kyselivät sinulta, oletko sinä menossa saalista saamaan, ryöstettävää ryöstämään? Oletko koonnut joukkosi kantamaan hopeata ja kultaa, ottamaan karjaa ja omaisuutta suurta saalista saamaan? Sen tähden ennusta ihmislapsi ja sano Googille. Näin sanoo Herra, Herra, sinä päivänä sinä kyllä huomaat, että minun kansani Israel asuu turvallisena ja lähdet asuinpaikastasi pohjan periltä sinä ja sinun kanssasi lukuisat kansat, jotka kaikki ratsastavat hevosilla. Suuri joukko, lukuisa sotaväki, sinä hyökkäät minun kansani Israelin kimppuun kuin pilvi peittääksesi maan. Päivien lopulla on tämä tapahtuva. Ja minä annan sinun karata maahani, että pakanakansat tulisivat tuntevaan minut, kun minä osoitan pyhyyteni sinussa, Gog, heidän silmänsä edessä.
Näin sanoo Herra, Herra, etkö se ole sinä, josta minä muinaisina päivinä puhuin palvelijani Israelin profeettain kautta, jotka niinä päivinä ennustivat vuodesta toiseen, että minä annan sinun karata heidän kimppuunsa. Mutta sinä päivänä, jona Kook karkasi Israelin maahan, sanoi Herra, Herra, nousee minun vihani hehku. Kiivaudessani, tuimuuteni tulessa minä sanon, totisesti tulee sinä päivänä suuri maanjäristys Israelin maahan. Ja minun edessäni vapisevat meren kalat ja taivaan linnut ja metsän eläimet ja kaikki maassa liikkuvat matelijat ja kaikki ihmiset, jotka maan pinnalla ovat. Ja vuoret luhistuvat ja vuoren pengermät sortuvat. Ja kaikki muurit sortuvat maahan, ja minä kutsun häntä vastaan kaikille vuorilleni miekan, sanoo Herra, Herra. Toisen miekkaan oleva toista vastaan, minä käyn oikeutta hänen kanssaan rutolla ja verellä, ja minä annan sataa kaatosadetta, raikkiviä, tulta ja tulikiviä hänen päällensä, hänen sotalaumojen päälle ja lukoisain kansojen päälle, jotka hänen kansansa ovat. Niin minä osoitan suuruuteni ja pyhyyteni sekä teen itseni tunnetuksi lukoisain pakanakansan silmien edessä, ja he tulevat tietämään, että minä olen Herra. Ja sinä ihmislapsi, ennusta Kookia vastaan ja sano, näin sanoo Herra, Herra, katso, minä tulen sinun tykösi, Kook, sinä Roosin, Mesekin ja Tuupalin ruhtinas. Minä kuljetan sinua, talutan sinua, nostetaan sinut pohjan periltä ja annan sinun hyökätä Israelin vuorille. Mutta minä lyön pois jousen sinun vasemmasta kädestäsi ja pudotan nuolet sinun oikeasta kädestäsi. Israelin vuorille sinä olet kaatuva. Samoin kaikki sinun sotalaumasi ja kanset, jotka sinun kanssasi ovat, minä annan sinut petolinnuille, kaikille siivekkäille ja metsän eläimille ruuaksi. Kentälle sinä kaadut, sillä minä olen puhunut, sanoo Herra, Herra. Näisin se on kirjoitettu Hesekielin 38. luvussa ja 39. luvussa jakeissa 1-5. Jos siis Kook on Neuvostoliitto, niin kuin se näyttää olevan, silloin poikani profeetia ei pysäytä enää mikään, ellei Jumala itse sitä peruuta. Raamattu sanoo Kookin haluavan maailman herruuteen. Siitähän länsivallat ovat Neuvostoliittoa syyttäneet jo pitkään. Jos Neuvostoliitto on Kook, silloin Suomi miehitetään ja Pohjola pannaan tasaiseksi, koska Neuvostoliiton päämaalina on eräiden amerikkalaisarvioiden mukaan mennä öljykentille, ja kun Neuvostoliitto sanoo, että Pohjola on sille elintärkeä, se ei uskalla lähteä öljykentille ennen kuin selusta on turvattu. Se ei voi lähteä etelään ennen kuin pohjoinen on varmistettu. Raamattu sanoo Jumalan panevan koukut Kookin leukoihin ja pakottavan sen lähtemään, vaikka se ei sitä haluaisikaan. Mikä muu suuri kansa asuu pohjan perillä ja on julkisesti varustautunut hyökkäämään Israeliin? Kun sanon näin, viittaan Neuvostoliiton USA:n suurlähettilään Anatoli Dobryninin lausuntoon. Hän on sanonut näin: Jos israelilaiset uhkaavat meitä tuhomme maan 2 päivässä, voin vakuuttaa, että suunnitelmamme ovat laaditut tätä mahdollisuutta silmällä pitäen. Tästä syystä arvioin, että tapahtumakulku on peruuttamaton. Raamatun lopun ajan profeetiat ja poikani näky käyvät erittäin hyvin yhteen. Näin, että poikani profeetia, vaikka se onkin luonteeltaan paikallinen, voisi aivan hyvin niveltyä Raamatun ennustuksiin Kookin sodasta. Olen kuitenkin puhtaasti uskoon tullut taiteilija, enkä ole perehtynyt eksetiikkaan, eli Raamatun selitysoppiin tai teologisiin kysymyksiin kovin syvällisesti, enkä uskalla mennä sanomaan, mitä kohta tapahtuu. Mutta siitä olen varma, että ihmiskunnan suurimmat tapahtumat alkavat pian vyöryä. Tämä on nyt tuhon ajan alkupuolta, alkufanfaaria tuleville, lopun aika lähestyy. Tämä poikani ennustama Pohjolan valloitus voi aivan hyvin olla alkusoittoa Jumalan tuomiolle. Kyseessä voi tosiaankin olla Kookin hyökkäys. Raamatun mukaan sen jälkeen, kun Kook on lyöty takaisin, niin kuin Joel profetoi, josta poikanikin mainitsee, maailmaan tulee Antikristus, joka hallitsee 7 vuotta, jonka jälkeen hän yllyttää maailman
Harmagedonin sotaan, jonka Jeesus lopettaa saapumalla ylimäelle ja aloittamalla tuhatvuotisen valtakunnan, jota hän hallitsee. Silloin kaikki kukoistaa. Sitten tuhatvuotisen valtakunnan päätyttyä tulee maailmanloppu. Raamatun mukaan silloin taivas ja maa pauhinella katoavat ja Jumala luo uudet taivaat ja maat. Mitä sanoikaan Joel Kookin takaisin lyömisestä? Ja mikä pohjoisesta tulee? Sen minä karkoitan teistä kauas ja syöksen sen kuivaan ja aution maahan, sen alkupään idänmereen ja sen loppupään länsimereen. Ja siitä nousee löyhkä, nousee katku, sillä suuria se on yrittänyt. Toisessa Pietarin kirjassa puolestaan kalastaja Pietari, joka taatusti ei tiennyt mitään ydinpommista, sanoi 3. luvun jakeissa 10 ja 13 seuraavaa. Mutta Herran päivä on tuleva niin kuin varas, ja silloin taivaat katoavat pauhinalla, ja alkuaineet kuumuudesta hajoavat, maa ja kaikki, mitä siihen on tehty, palavat, mutta hänen lupauksensa mukaan me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, joissa vanhurskaus asuu. Minun käsitykseni mukaan tässä on kysymys osa maailmanloppua edeltävistä tapahtumista, mutta kuitenkaan kyseessä ei ole varsinaisesti maailmanlopun profetia. Minun näkemykseni mukaan maailmanloppuun menee vielä runsaat 1000 vuotta. Tässä on kysymys pikemminkin hälytyskellosta uskoville. Kookin liikkeelle lähtö on eräin raamatun tutkijoiden mukaan merkki siitä, että lopun ajan 7 vuotta ovat käynnistyneet. Koska poikani profetiassa ei ole mitään selkeää toimintaohjetta, on se herättänyt minussa monenlaisia ajatuksia. Kook, siis raamatun ennustuksen mukaan hyökkää Israeliin, on vain ajan kysymys, milloin tämä tapahtuu. Ajan merkit ovat kypsiä, se lähtee liikkeelle vaikkakin vastahakoisesti koukut leuvoissa, mutta minä uskon silti, että tapahtumat alkavat vyöryä täältä pohjoisesta. Israel ja sen lähitienot ovat olleet polttopesäkkeitä jo kauan. Nyt on Pohjolasta lyhyen ajan sisässä tullut aivan samanlainen. Poliittisesta tilanteesta on kerta kaikkiaan muotoutunut sen laatuinen, että Neuvostoliitto on pakotettu tekemään jotakin, vaikka se kuinka rakastaisi rauhaa. Tilanne on paradoksaalinen. On tietysti mahdollista, että Neuvostoliitto hyökkää yhtä aikaa sekä Pohjolaan että Israelin, ei tämäkään ajatus ole poissa laskuista, mutta sen varsinainen päämäärä on kuitenkin Israel. Jos ja kun kuitenkin lähdetään siitä, että ensiksi vuorossa on pienet Pohjoismaat, olen alkanut hakea tilanteesta hyviäkin puolia. Neuvostoliitto ottaisi Suomen, eikä kukaan älähdä, koska se ei yllätä ketään, eikä Suomea varsinaisesti vallata, tänne vain tullaan YYA-sopimuksen nojalla. Meillä on toivottavasti suhteellisen hyvät mahdollisuudet elää sodan alkuvaiheessa vielä rauhassa, koska meitä pidetään vain astinlautana ja Neuvostoliitot taas salamahyökkäyksellä Norjan ja Ruotsin, jos kohta se kärsiikin Ruotsissa raskaita tappioita. Voi olla, että tämän jälkeen tapahtuu sotatoimissa pysähtyminen. Neuvostoliitto maksaa länsiryhmittämälle jonkun poliittisen hinnan teoistaan. Ja aletaan puhua rauhasta. Neuvostoliitto etenee yhden askeleen kerrallaan. Mutta mikä olisi se poliittinen hinta, jonka Neuvostoliitto olisi valmis maksamaan? Nicaragua, Kuuba, mikä? Antaako Neuvostoliitto miljoonien juutalaistensa lähteä maasta? Joka tapauksessa Neuvostoliitto pelaa niin korttinsa, ettei NATO hyökkää sitä vastaan ennen kuin se on mennyt Israelin, eikä se kaiken järjen mukaan voi mennä Israelin ennen kuin Pohjola on saatu edes jonkinlaiseen järjestykseen. Evankeliumin kannalta olisi hyvä asia, jos Pohjolan sodan ja uusien sotatoimien väliin jäisi aikaa parannuksen teolle. Jos Pohjolan kansat kääntyisivät Jumalan puoleen, meillä olisi vielä toivoa paremmasta huomisesta. Mutta jos kaikki käy yhtenä rytäkkänä, silloin senkin toivo on mennyttä. Aivan varmaa on myös se, että Neuvostoliitto joutuu Pohjolan tilanteen vuoksi konfliktiin Manner-Euroopassa, jolloin sen edessä on NATO. Mutta mikä tämän kaiken mellakan keskellä on Suomen kansan kohtalo? Tähän asti Suomen kansa on ollut suoranainen Herran lellikki. Me olemme päässeet moneen muuhun kansakuntaan verrattuna kuin koira vereästä vähän liian monta kertaa. Ajatelkaapa vaikkapa sukulaiskansoimme. Virossa vaikutti ennen toista maailmansotaa sen niminen mies kuin Karel Reitz. Joka vuodesta 1933 saakka alkoi varoitella virolaisia idästä uhkaavasta vaarasta. Karel Reitz oli saanut sellaisen profetian ja hän vaati, että kansan oli herättävä ja otettava vastaan Jumalan sanoma. Kukaan ei häneen uskonut. Hän meni jopa presidentti Konstantin Pätsin luo ja pyysi tätä järjestämään itselleen radioajan, mutta hän ei sitä kuitenkaan saanut. Kun Neuvostoliiton miehitys sitten
Vuonna 1940 alkoi, Reitz vangittiin ja tapettiin, hänestä tuli marttyyri. Raamatun kaavan mukaan Suomen käy huonosti, erittäin huonosti, yhtä huonosti kuin Neuvostoliiton, ellei Suomi käänny Herran puoleen. Ruotsi ja Norja ovat samassa asemassa, sodalla ei ole yhtään voittaja, vaan Jumala on voittaja, hän näyttää voimansa Israelin kansan kautta. Siitä tulee maailmalle suuri ihme, pieni kansakunta lyö tällaisen supervallan liittolaisineen. Mutta jos Suomi tekee parannuksen, uskon, että Suomen miehityksen muoto voi muuttua täysin. Voi olla, että me pääsemme silloin todella vähällä. Jumala voi ratkaista koko Pohjolan ongelman toisella tavalla kuin verenvuodatuksella. Parannuksen tulisi kuitenkin näkyä yhtä selkeästi kuin Niinivessä, sillä meitä uhkaava tuomio on samaa luokkaa. Sillä Jumala lupasi hävittää kaupungin. Niinivessä repäistiin vaatteet, julistettiin suruaika, kuningas määräsi kaikki rukoilemaan ja paastoamaan, ja kansa suostui siihen. Tämä on kansakuntaa, koko kansakuntaa koskeva profeetia. Tämä kuuluu presidenttiä myöten koko kansalle. Ja jos Suomen kansa ottaa ja tekee parannuksen Jumalan kanssa voi käydä kauppaa, voi olla, että mikäli Suomen kansasta on parannuksen tehneitä tietty määrä, hän voi pelastaa meidät. Raamatusta tiedämme hänen suostuneen pelastamaan ihmisiä, jos paikkakunnalla on ollut 20 tai 15 uskovaista. Mutta toisaalta tässä profetiassa ei ole mitään sellaista ilmoitusta, että hän suostuisi kaupankäyntiin. Kuitenkin Jumala on niin rakastava, että sellainenkin saattaa tulla kysymykseen. Jos Suomen kansa ymmärtää tilanteensa, niin Suomen, Ruotsin kuin Norjan kansojen on tehtävä julkinen parannus. Me olemme kaikki kristikansoja, meillä on tieto Raamatusta ja jotka tietävät, mutta eivät noudata Jumalan neuvoa, heitä kohtaa tuho, koska he ovat hylänneet Jumalan. Aikamoiset, kuten edellä todettiin, ovat Jumalan ilmoittamat kohtalot myös Kookille. Ja samaa sanoi myös poikani oma profetiansa kakkososa, joka aluksi ihmetytti minua, mutta ei ihmetytä enää. Nyt me hyökätään venäläisten vallelle, kun ne on niin inhottavia. Ja näin puolestaan sanoo profeetta Joel toisessa luvussa jakeessa 20. Ja mikä pohjoisesta tulee, se minä karkoitan teistä kauas ja syöksen sen kuivaan ja autioon maahan, sen alkupään idänmereen ja sen loppupään länsimereen. Ja siitä nousee löyhkä, nousee katku, sillä suuria se on yrittänyt. Tutkija Karlo Syvänen mukaan tässä kohtaa Raamattua on käännösvirhe. Sana länsimeri ei ole hebreankielisessä tekstissä. Oikein on puhua äärimmäisestä merestä idässä ja viimeisestä merestä pohjoisessa. Jos termi länsimeri olisi hebreankielisessä tekstissä, se tarkoittaisi Atlanttia. Ja että Suomi, Ruotsi ja Norja joutuisivat pysyvästi Neuvostoliiton vallan alle. Näin käännösvirheen korjauksen jälkeen paikka, johon Jumala syöksee kookin, ei voi olla mikään muu kuin Siperia. Äärimmäinen meri idässä on tietysti Jäämeri, näin arvioi Syväntö. Viki eilen. Vuonna 1978 Norjan televisiossa soi vielä Kalinka. Viki tänään. Tehkää parannus ja ottakaa kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen. Noudatin kehotusta vuonna 1981. Tieto uskoontulostani on levinnyt myös Neuvostoliitossa. Kävin tervehtimässä seurakuntalaisia Latviassa 1983. Neuvostoliitossa on minut aina otettu vastaan omana poikana. Tunnemme aina sukulaisuutta. Siellä joudun joka kerta myös laulamaan.